Motocrossin avoimen luokan Suomen mestaruussarja alkaa kääntyä loppusuoralle. Ja mestaruusratkaisut käyvät entistä kuumempana. Sarjan 7. ja 8. osakilpailu ajettiin Kouvolan hienolla radalla. Sarjan kärjessä Kouvolaan saapui Niko Kalatie, mutta SM-taisteluun mukaan nousseet maailmanluokan tähdet, Enduron nelinkertainen maailmanmestari Juha Salminen sekä Crossin MM-sarjaa kiertävä Marko Kovalainen olivat valmiina kunnon kilvanajoihin. Aika-ajoissa Kovalainen olikin nopein. Perässään Juha Salminen. Eli tämä kaksikko sai ensimmäisenä valita lähtöpaikan puomilta. Hienossa vauhdissa koko kauden ollut Jukka Pirinen ehti kellottaa kolmanneksi nopeimman ajan, ennen kuin tuiskahti rajumman puoleisesti nurin ja kisaviikonloppu päättyi siihen. Joten Piristä ei pistetaistelussa nähty. Niko Kalatie oli 4. Simo Kirssi hienosti 5. Sitten tulivat Tommi Lehmusvirta, Mika Merinen, Alexander Wijk, Matti Seistola ja 10 sakkiin mahtui vielä Jussi Nikkilä. Kauden 7. Suomen mestaruusstartin lähtövalmistelut ovat käynnissä. Kommentaattorina meillä Suomen Moottoriliiton valmennus- ja projektipäällikkö Sauli Mäkelä, tervetuloa. Kiitos. Mitäs tässä kuljettajat nyt tekevät ennen starttia? Minkälainen hermopeli on käynnissä? No siinä on jokainen lähtee tekemään sitä paikkaa. Tässä on paikkaa, jota on ajettu, jokainen vähän tietää mihin menee, niin tekee itselleen mahdollisimman hyvän paikan ja sitten siitä tietysti saa semmoisen lähdön kuin haluaa. Ja näin siis aika-ajojen nopeusjärjestyksessä saadaan valita nuo paikat. Ja Juha Salminen, Niko Kalatie, siinä on tiukka kaksikko, siihen vielä yksi kuljettaja mahtuu väliin. Vaihdetaan vielä viime hetken kuulumiset ja sen jälkeen kaikki on valmiina 30 minuutin ja 2 kierroksen tiukkaan kauden 7. SM-starttiin ja näin lähtee koko joukko liikkeelle. Ja sinne ensimmäiseen kaarteeseen siellä perinteisesti on ahdasta, mutta Juha Salminen irtoaa viivalta hyvin, ottaa ykköspaikana, saa peränsä numerolla 44 Jarkko Vaskisen, sitten 3. tilasta on hyvä taistelu käynnissä, Marko Kovalainen numerolla 4 menee sieltä 3. ja 4. tilanne ottaa Niko Kalatie. Kalatie kiilaa 4. ja jättää Heikki Timosen 5. Mutta vanha endurokettu Heikki Timonen sai myös erittäin hyvän startin ja on siinä kärkijoukossa erittäin hyvin mukana ja tasaisena ryhmänä tulee koko tuo muukin joukko. 30 kuljettajaa viikonloppuna taistelemassa Suomen mestaruuspisteistä, kun tässä menee tuo joukko. Timonen, sitten Timosen takana tulee numerolla 3, siellä on Tommi Lehmusvirta, mutta Juha Salminen, Enduron nelinkertainen maailmanmestari, on ottanut kärkipaikan haltuun, sitten Kovalainen, Kalatie. Sitten on tiukkaa taistelua, siinä on Timonen, Vaskinen, sitten siellä oli numerolla 3 Tommi Lehmusvirta ja myös Matti Seistola on hyvin tuossa kärkivauhdissa mukana, mutta Juha Salminen pystyy ensimmäisellä kierroksella jo venyttämään pientä johtomarginaalia Marko Kovalaiseen ja selkeästi tämä kaksikko lähtee saman tien aivan omille metriluvuilleen ja samalla lailla 3. ajava Niko Kalatie siinä vankistelee asemia. Sitten Timonen on noussut 4. paikalle, tämä pitää tuota 4. paikkaa edelleen, mutta Heikki Timonen on siinä erittäin tiukassa puristuksessa, nimittäin sieltä tulee kova joukko takaa. Muun muassa siis Jarkko Vaskinen, joka kiilostaa numerolla 44 siinä Timosta, sitten 3 Tommi Lehmusvirtaa, Matti Seistolaa. Eli suhteellisen selkeä marginaali pääsi kärkikaksikko Eppu ensimmäisellä kierroksella heti vetämään. Joo niin, se yleensä käy aina, että nämä takana tulevat on vähän hätää kärsimässä. Siellä on vielä pari kaveria, kun aikaa, jossa loukkaantui molemmat. Pirisen Jukka ja Poikela Hannu on pois kokonaan, mitkä oli aika jos ihan kärjessä ja molemmat ei aja tässä kilpailussa. Ja näin siis kärkimiehillä hiukan turvallisemmat oltavat ja nyt sitten 4. tilan on ottanut haltuun Jarkko Vaskinen ja 5. on sitten Tommi Lehmusvirta ja nyt 6. on pudotettu Heikki Timonen, mutta erittäin hyvin Salpausselän moottorikerhoa edustava Heikki Timonenkin tuossa joukossa pysyy. Timonen, joka siis muistetaan takavuosilta Enduron Suomen mestarina, piti sitten pientä paussia ja on palannut vähän jäähdyttelemään uraa motocrossin pariin. Ja tällä hetkellä tuntuu ainakin kulkevan erittäin hyvin, mutta Timosella on siellä takana ahdistamassa numerolla 8 Matti Seistola. Seistola on aivan siinä Timosen kannassa kiinni ja tässä sitten Tommi Lehmusvirta numerolla 3 Lehmusvirran takana. Vaskinen, sitten Timonen on edelleen siinä joukossa vielä mukana, mutta pikkuhiljaa alkaa jäädä. Siellä on Mika Merinen numerolla 63 myös erittäin hyvässä vauhdissa. Ja tässä akselilla käydään nyt tiukinta taistelua. Siinä Vaskinen, Seistola, Merinen, kolmikko.
on pystynyt nyt sitten vetämään pienen kaulan Timoseen, mutta tuo nippu on hyvin kasassa, kun Juha Salminen numerolla 11 menee kilpailun kärjessä. Ja Marko Kovalainen kuitenkaan ei ole jäänyt niin paljon Juha Salmisesta, etteikö tuossa saataisi loppuosalle hyvää taistelua aikaa, vai mitä? Kyllä saadaan ehdottomasti, ja Kovalainenhan on pelimiehiä, että varmasti tulee antaa vastuukset. Ja tämän mittaiset erät 30 minuuttia ja 2 kierrosta ovat perinteisesti sellaisia, että tuolla erän loppuosalla vasta jyvät erotetaan akanoista, kun tässä sitten Tommi Lehmusvirta numerolla 3. Lehmusvirta hyvässä vauhdissa ja tämä taisteleva ryhmä, jossa on siis Seistola, Merinen, Vaskinen, Timonen. Siinä on tuo nippu. Ja muutenkin ei siinä helpolla pääse kukaan. Tässä tulee 8 Seistola, sitten Merinen, Vaskinen, Timonen ja nyt ahdistetaan Timosta. Sinne on noussut Alexander Wijk numerolla 39 aivan Timosen kanta. Ja sitten saman tien menee Heikki Timonen rajusti nurin ja peli on hänen osaltaan pelattu. Siihen päättyy taistelu ensimmäisessä erässä ja näin Alexander Wiikille tarjoillaan sieltä parempaa sijoitusta. Wijk pääsee nousemaan nyt sitten pykälän ohi. Ja saman tien on kilpailun kärjessä tehty myöskin ratkaisuja. Marko Kovalainen on kuin onkin noussut ohi Juha Salmisesta ja ottanut ykköspaikan haltuun. Mutta Salminen ei anna periksi, pusertaa siellä täysillä takana ja hakee vielä takaisin tuota kärkipaikkaa. Tilanne ei tietysti välttämättä ole mikään helppo, sen verran kokenut ja kova kilpailija on Marko Kovalainenkin, mutta Kovalaisen johdolla tullaan. Nyt saa Juha Salminen kuitenkin sieltä hyvän vauhdin, löytää hienosti linjan tuolta sisältä ja nousee siihen Kovalaisen rinnalle ja nyt mennään lähes kylki kyljessä kiinni ja Salminen painaa sinne sisälle ja todella rohkeasti, hienosti yksi kauden näyttävimmistä ohituksista, kun Juha Salminen kuittaa takaisin tuon ykköspaikan ja näin Kovalainen putoaa jälleen kakkoseksi. On se huikea taistelija tuo Juha Salminen. Kyllä on, ja sitten täytyy aina muistaa, että toinen ajaa vähän yli 500 ja toinen ajaa 2 puolikkaalla. Ja rata antaa sen mahdollisuuden tuolla, missä Marko pääsi ohi, niin siellä olisi 2 puolikkaa hyvät edut ja Juha pääsi tuossa kuittaa, mutta todella hieno kurvanotto siihen näiden ajaa isolla vehkeellä. Ja näin siis Marko Kovalainen jälleen numerolla 4 taka-ajajan roolissa. Niko Kalatie on jäänyt kärkikaksikon vauhdista jo selkeästi. Siinä ei auta mikään, mutta Kalatie turvallisesti tällä hetkellä 3. Ja sehän tarkoittaa Suomen mestaruustaistelun kannalta ihan hyvää. Nikon kannalta hän tuli SM-sarjan pistejohdossa tähän kilpailuun Kouvolan hienolle radalle. Ja nyt katsotaan sitten lähteekö myöskin täältä SM-sarjan pistejohdossa, kun numerolla 7 on myös Simo Kirssi nousemassa mukaan tuohon kärkiryhmien taisteluun ja tässä tulee sitten Alexander Wijk. Wijk on tehnyt myöskin hyvää nousua, pudottanut nyt Mika Merisen taakseen. Merinen numerolla 63 on siellä Alexander Wiekin takana ja seuraavaksi Wiikillä on sitten tähtäimessä Matti Seistolan päänahka, eli siellä edellä painaa ja pusertaa Matti Seistola ja kierroksia ja aikaa on vielä reilusti jäljellä, kun tässä tulee Juha Salminen, joka ohittelee sitten jo hitaampia kierroksella. Ja näin Salmisen johdolla kulkee tämä homma. Sitten Kovalaisen taistelu tuosta kärkipaikasta päättyy viimeistään tähän. Jalkatapin väliin menee kivi ja näin Marko Kovalainen joutuu potkimaan tuota kiveä sieltä jalkatapin välistä pois ja Salminen pääsee turvallisesti karkuun. Mutta kärkikaksikon vetämään hurjaa kaulaa kuvastaa hyvin se, että Niko Kalatietä ei näy edes kuvissa. Kalatie on 3. ja pysyy 3. kun Alexander Wijk taistelee kynsin ja hampain. Edessä on Matti Seistola, tässä 39 Alexander Wijk. Ja koko ajan kierros toisensa jälkeen 23 minuuttia on erää ajettu, 7 minuuttia ja 2 kierrosta on vielä jäljellä. Kilpailukärki Juha Salminen saa varikolta tietoa, että homma alkaa olla sitä myöten selvä. Saa tietää tuon eron takana tulevaan Marko Kovalaiseen ja näin Salminen voi ottaa jo hiukan rauhallisemmin. Ei ainakaan ihan pakko ole kaikkia viimeisiä riskejä lyödä peliin. Tässä tulee Kovalainen ohittaa siellä myöskin jo kierroksella ohittaa Timo Aaltosta. Eli erittäin kovassa vauhdissa ovat nämä maailmanluokan tähdet. Ei siinä mikään auta, erot pääsevät kasvamaan yllättävän suuriksi. Kyllä. Ja se on mielenkiintoista nähdä tuo Simo Kirssi. No siinä on nyt sitten Lehmusviralle tullut jotain ongelmia. Simo Kirssi numero 7 lähti ihan viimeisenä. On noussut aika kivasti, et en tiedä nyt tällä hetkellä tilannetta. Ja siinä Alexander Wijk, joka ajoi siellä Seistolaa takaa ja siinä samassa ryhmässä oli siis Tommi Lehmusvirta pitkään mukana, mutta nyt Lehmusvirta on tuosta ryppäästä jo hetkellisesti pudonnut sitten pois, eli tässä Seistola Lehmusvirta kaksikko, kun Alexander Wijk menee erittäin hyvin siellä ja on kivunut tällä hetkellä
4. paikalle tosin matkaa Niko Kalatiehen on paljon ja Juha Salminen tulee ja voittaa. Siinä ei auta mikään. Marko Kovalainen 2, sitten Kalatie 3, Alexander Wijk 4, Matti Seistola 5, Tommi Lehmusvirta 6 ja Mika Merinen on 7. 8. Matti Soitiala, 9. Jussi Nikkilä ja 10. Jani Ahlqvist. Joo, se oli kyllä. Mutta oli tosi tiukkaa se 10-minuuttinen. Että siinä mentiin kerran ohi puolia toisia. Takamäessä niin Marko sai aina, se oli ihan sama ottiko sisältä vai ulkoa, niin se aina pääsi rinnalle siinä. Se ei oikein ollut mun vahva kohta mitään sekaseurassa, mutta muuten sitten sain taas kiinni muualla sitä, että pystyin sitten tuossa lähtösuoralla ohittaa vielä uudestaan, pistämään ohi takaisin. Ei voi kuin tyytyväinen, mutta sillä tuli jotain sitten ongelmaa siihen pyörään, että se kilvana jäi siihen 10 minuuttia, mutta olisi kyllä voinut olla tosi mielenkiintoinen 30 minuuttia siitä. No siinä sai aika rauhallisesti ajaa oman ajon. Pojat meni aika kovaa siinä alussa ja yritin vähän sinnitellä siinä mukana, mutta ei oikein meinannut pysyä. Niin vähän tullut puolikkaan lajettua, että piikkiä enemmänkin, niin ei pysty ottaa niinku ihan kaikkia puolikkaasti irti. Millä fiiliksillä toisen erä? No totta kai lähdetään taistelemaan, mikä se siitä muuttuisi. Kuolan hienolle motocross-areenalle. Käynnissä on kauden 4. kisaviikonloppu avoimen luokan SM-taistelussa, joka loppua kohti sen kuin kiristyy. Kauden 8. Suomen mestaruus startti ja jännitys SM-taistelussa sen kuin tiivistyy. Tässä Juha Salminen, joka on kauden edetessä noussut mukaan taistelemaan kultaisesta mitallista. Salminen Marko Kovalaisen tapaan jätti 2 ensimmäistä starttia Hyvinkäällä väliin ja näin ollen he ovat nousseet erittäin hyvin mukaan tuohon kultamitaalitaisteluun, mutta siinä taistelussa on mukana myöskin numerolla 2 Niko Kalatie ja tässä kuvassa numerolla 3 Tommi Lehmusvirta ja sitten 7 Simo Kirssi. Simo Kirssi, joka hetkittäin oli ensimmäisessä erässä erittäin hyvässä vauhdissa, mutta ei päässyt sitten sieltä sellaiseen toivottuun tulokseen, kun 30 minuuttia ja 2 kierrosta on jälleen käynnissä. Ja sieltä lähtee nyt sitten Kirssi numerolla 7. Simo Kirssi nousee kärkeen, saa peräänsä Juha Salmisen. Eli siinä on erittäin hyvä vääntö ja hyvin lähtee liikkeelle myöskin numerolla 94 Jarno Mattila. Mattila mahtuu myöskin tuohon kärkiryhmään mukaan, samoin kuin Jarkko Vaskinen. Mutta siinä on Kirssi, Salminen, eli KTM:ien johdolla homma lähtee käyntiin. Niko Kalatia joutuu sieltä takaa-ajajan rooliin, samoin joutuu Marko Kovalainen. Kovalainen epäonnistuu startissa ja näin kiire on sitten saman tien heti ensimmäisellä kierroksella saada tuo kärkiryhmä kiinni. Tässä tulee Niko Kalatie, on siinä hiukan joukon puolivälin paremmalla puolella, kun Marko Kovalainen on siellä erittäin kaukana takana. Ja Salminen, Kirssi kaksikko siis tuossa kärkipaikalla ja sieltä Niko Kalatie numerolla 2 tekee kovaa nousua. Siinä on Marko Kovalainen jo tuossa ryhmässä myöskin mukana, Kovalainen Kalatie. Eli siinä tuo kaksikko numerolla 2 ja 4 ja he taistelevat nyt siitä, että kärkiryhmä ei pääsisi liian kauas karkuun. Marko Kovalainen nousee siihen jo Niko Kalatien rinnalle ja pusertaa sieltä rintarinnan. Kaksikko kuitenkin vielä tässä vaiheessa tulee, kun Juha Salminen on pystynyt ottamaan ykköspaikan. Simo Kirssi kuitenkin edelleen erittäin hienosti kakkosena. Ja sitten 3. tilalla on Jarkko Vaskinen, 4. on edelleen numerolla 94 Jarno Mattila, joka tekee todella hyvää työtä, mutta sitten sieltä tulee jo Kalatie, Kovalainen ajaa kiinni tuota ryhmää. Eli tässä Vaskinen, Mattila, sitten Alexander Wijk ja numerolla 55 Jussi Nikkilä, mutta sitten Nikkilää ohitetaan nyt kahta puolta. Marko Kovalainen pusertaa sieltä ulkoa ja on nyt sisälinjalla, nyt Kovalainen sisällä ja ohittaa siinä sitten tyylikkäästi ja Kalatie jää siihen Kovalaisen taakse. Siinä on aika hyvää taistelua. On joo, tuossa näkee, että kun ammattimiehiä mukana ja niin kyllä siinä aina tilaa löytyy. Ja Jarno Mattila on nyt sitten seuraavaksi hätää kärsimässä, kun sieltä Marko Kovalainen hyppii jo siihen Jarno Mattilan rinnalle ja lähtee sitä kautta parantamaan asemiaan. Ja sieltä tulee sitten Kovalainen tulee ohi, ei auta mikään. Ja kyllä Niko Kalatiellä on siinä myöskin kädet täynnä töitä.
Ja tässä on hyvä nippu nyt kasassa. Siinä on Jarkko Vaskinen ja sitten Marko Kovalainen ja nyt numerolla 4 Kovalainen ei pysty tuossa pitkällä suoralla kuitenkaan vielä kuittaamaan Jarkko Vaskista. Tämä kuitenkin tietää sitä, että Juha Salminen pääsee koko ajan karkuun. Nyt nousee sieltä Kovalainen tuohon sisäpuolelle ja painaa vaan väkisin, ei auta mikään siinä. Vaskinenkin joutuu vähän puistelemaan jo päätä, että ei pysty mitään. Kyllä näin on, että kyllä Marko on niin paljon ajanut kaveria tuolla MM-iset, kyllä ohituspaikka löytyy vuoren varmasti. Ja tässä sitten Kovalainen, Kalatie, sitten tulee Vaskinen, Viik, Mattila, eli se ryhmä on siinä hyvin kasassa. Ja Niko Kalatie pääsi suhteellisen nopeasti, yllättävänkin nopeasti joukko pääsi sitten ottamaan tuota kärkeä kiinni, mutta Salminen on, tai itse asiassa Salminen ja Kirssi kaksikko on taistelun tuoksinassa päässyt nyt täysin omille metriluvuilleen. Siinä ei auta mikään, mutta Simo Kirssi numerolla 7 tekee hyvää työtä. Joo, Simo on tänä vuonna toista kertaa nyt näin korkealla sijoituksella ja on ollut aina epäonnea hirveästi. Ja tuo Saksan sarjassa ja viime vuonna rupesi vähän väläyttelemään ja tänä vuonna ajanut erittäin hyvin. Epäonnea, niin kuin sanoin, on ollut. Simo Kirssi, 22-vuotias kuljettaja, joka niin kuin monet muutkin valtaosa näistä kuskeista ovat erittäin nuoria ja näin ollen heillä vielä tulevaisuus on edessä päin. Marko Kovalainen numerolla 4, 2 vuoden takainen tai toissa vuoden tämän avoimen luokan Suomen mestari. Ja itse asiassa ei se tälläkään kaudella tuo mestaruus ole vielä käsistä karannut, mutta töitä joutuu Kovalainen sen eteen tekemään. Sen on Juha Salminen, enduromestari, osoittanut. Nyt kuitenkin Kovalainen hakee jo kakkospaikkaa. On ajanut Simo Kirssin kiinni ja näin Kirssi tietää, että nyt sieltä tulee kovan luokan taistelija takaa, mutta tuumaakaan ei anneta periksi. Kierroksia ja aikaa on vielä reilusti jäljellä ja näin Marko Kovalainen, Simo Kirssi. Siinä on mielenkiintoinen taistelukaksikko. Pelissä on sijat 2 ja 3. Kirssi numerolla 7 tällä hetkellä siis edelleen kakkospaikalla, mutta uhkaavan lähellä on Marko Kovalainen tällä hetkellä. Ja sieltä Kovalainen yrittää nyt sitten saada vauhtia tuohon pitkille suoraosuuksille, mutta ei löydy tarpeeksi. Hyvin kulkee Simo Kirssinkin laitteet, kun Juha Salminen tulee tässä numerolla 11 matkustamassa kohti tämän viikonlopun tuplavoittoa, eli toista ykköstilaa. Ja Juhalla asetelmat suhteellisen rauhalliset tällä hetkellä, siinä ei mitään isompaa hätää ole. Nyt kun meillä on näitä kansainvälisen luokan tähtiä täällä kisassa samalla kun Kovalainen siirtyy kakkoseksi, ei auta mikään. Marko Kovalainen kuittaa Simo Kirssin ja näin on peli sillä selvä. Niin, meillä on kovaluokan kansainvälisiä tähtiä ajamassa avoimessa luokassa kotimaan radoilla. Miltä näyttää muuten vielä tämä loppusyksy Suomessa motocrossin osalta? No tämähän tässä avoimessa on yksi kisa joukkueessa ja sitten Turussa 26-27. lokakuuta, niin siellä nähdään sinne ihme, että on paikalla myöskin Kallonen, Pyrhönen ja Vehviläinen ja sieltä tulee kiva kisa ja varmaan seuraava lähetykseen tiedetään aivan ulkolaisia, että siellä on monenlaista tulijaa, mikä tämä sitten ottaa, mutta tulee varmasti kovat kisat. Et Vehviläinen ei ole nähnyt kertaakaan Suomessa, on ihan ehdoton ykköskuski tällä hetkellä. Niin, tällä hetkellä Suomen kovin nyrkki tosiaan on Jussi-Pekka Vehviläinen, siilijärveläiskuljettaja, joka tekee tuolla maailmalla hyvää työtä, kun Alexander Viik on tässä kuvissa ja Viik on myös tässä toisessakin startissa erittäin hyvässä vauhdissa. Samoin on numerolla 8 Matti Seistola, mutta ihan tuohon terävimpään kärkeen ei kuitenkaan vielä vauhti tällä erää riitä. Tämä Kouvolan suhteellisen pitkä ratahan muistetaan siitä, että edellisen kerran nimenomaan tällä radalla suomalainen on juhlinut motocrossin maailmanmestaruusosakilpailuvoittoa. Miska Aaltonen otti uransa toistaiseksi ainoan MM-voiton juuri täällä Kouvolassa, kun tässä numerolla 63 Mika Merinen myöskin erittäin hyvässä vauhdissa. Sitten siellä on Jarkko Vaskinen, Timo Aaltonen. Siinä on hyviä keskinäisiä kaksinkamppailuja. Yksi on kuitenkin tässä toisessakin erässä ylitse muiden. Hän on Juha Salminen, joka on tällä kaudella Enduron lisäksi kokeillut vauhtia myöskin motocrossin MM-sarjassa ja saalistanut sieltä muutaman pisteenkin. Eli Juhalla kyllä taipuu vähän laji kuin laji, vaikka tuo todellinen leipälaji edelleen onkin enduro. Ja siellä sitten seuraavat koitokset ovat itse asiassa ihan hetken päästä ovella, kun endurokuljettajat taistelevat 6 päivän kisassa Siksillä joukkueen maailmanmestaruudesta. Tässä Niko Kalatie numerolla 2. Kalatiellä on sellainen tilanne jälleen tässä erässä, että edessä ei oikeastaan ole kuin kierroksella ohitettavia, paljon muuta ei pysty tekemään, kun Juha Salmiselle näytetään sieltä
varikolta jälleen tilannetiedotusta ja ihan selvästi on Juhan ajostakin havaittavissa, että hän tietää kyllä mikä on pelin henki, turhia riskejä ei oteta. Ei oteta, mutta toisaalta Juhan ajo on sen näköistä, niin kuin yleensä oikein hyvien kuskia ja tuntuu, että tosta ei oikein mene mihinkään vauhtiin, mutta sitten vaan Omega tykkää aika hyvin siitä. Niin, siellä ei yhtään ylimääräistä virhettä tehdä ja myöskin nuo ajolinjat ovat aika kohdallaan ja Juha, varsinkin veikkaisin, että juuri tässä toisessa erässä niin yksi suuri valtti oli se, että alla oli kuitenkin erittäin hyvä yksi erä ja Juha on sen verran taitava kaveri, että hän kyllä oppii koko ajan vielä kaiken lisäksi lisää, kun sitten taas näillä crossiketjuilla ei tuo oppimiskäyrä enää tässä vaiheessa välttämättä mene ihan yhtä suurella vauhdilla eteenpäin kuin Juhalla. Ja näin Juha Salminen voittaa kauden 8. Suomen mestaruusstartin, siirtyy SM-sarjan kärkeen, kun Marko Kovalainen ottaa kakkospaikan. Ja näin Kovalainen SM-3 jaetulla paikalla Niko Kalatien kanssa, eli Kalatie ja Kovalainen jakavat tuon kakkospaikan. Sitten Alexander Wijk tulee maaliin, tulee hienosti 5. eli Simo Kirssi oli siis 3, Niko Kalatie 4, Alexander Wijk 5. Sitten Matti Seistola numerolla 8 ottaa 6. tilan tästä toisesta erästä. Kaiken kaikkiaan erittäin vauhdikas ja hyvää motocross-viihdettä tarjonnut erä. Kyllä oli ehdottomasti, että tuo ensimmäinen varsinkin Kovalaisen ja Salmisen kamppailu oli hienoa katsottavaa. Ei siitä tietysti ollut sellaista kilpailutilannetta niin kuin eka erän alussa, mutta ei toi koskaan helppoa. Kyllä siinä pitää ihan loppuun asti yrittää puristaa. Toki voi vähän laskea tasoa, mutta kyllä siinä pitää yrittää tsemppaa loppuun asti, ettei tee mitään virheitä. Oliko tämä raskas viikonloppu? No on kyllä, sillä täytyy sanoa, että no ei tosi ihan hirveät kilpailuista tuossa erässä tullut, että sen puolesta raskas, mutta tämä rata oli kyllä, en mä kyllä muista, että mä olisin eläessäni näin teräväpattisella radalla ajanut, että kyllä ei päässyt kyllä lepäilemään missään, että täällä ei mitään sen suurempi hyppyäkään, ettei ilmassa pääse lepäilemään. Mutta kun renkaa koski maahan, niin kyllä siitä oli ihan tasosta röykyttämistä taas seuraavalle hyppyrille. Siellä on jännä SM-tilanne sitten viimeiseen kisaan. No joo, se on ihan... Sehän on ihan kiva, kun on jännitystä loppuun asti, ettei mitään ratkota ennen viimeistä kisaa. Ongelma. Joo, mä makasin tuossa puomilla heti ja mä en siihen ja se oli sillä selvää, että mä olin 3. viimeinen toisessa mutkassa, niin se on aika huono startti. Mitä muuten, millainen rata oli? Rata oli hyvä tuossa toisessa, me hyvä paljon reikää ja bröykkyä, että siellä tuli eroja ja niin sai tehty hyviä eroja, ja fyysisesti raskas. Rata oli tosi hyvässä kunnossa toisessa erossa. Nyt sitten 1 viikonloppu jäljellä ja siellä taistellaan mestaruudesta. Mikä fiilis sinne? No siinä lähdetään ajaa voittaa molemmat erät. Se on ainut mahdollisuus, jos Juha on molemmissa toinen, niin mun täytyy voittaa molemmat erät. Me vie mestaruudessa yhdellä pisteellä, että kyllä kaikki on vielä ihan mahdollista. No olihan se yllätys tuollaisella ajolla, niin mä ehdin mitään muuta, mutta hyvän startin sain niin sen takia, että ajo oli tosi huono. Ekas eräs oli paljon parempaa ajoa tässä näin. Lähti ratkaisi aika paljon ja tietysti tuli patikkoa jonkun verran, niin muutenkin hidastaa sitä. Näin siis ajettiin Kouvolassa. Juha Salminen siirtyi SM-kärkeen, mutta mitallit ratkeavat vasta kauden päätöksessä Vantaalla lokakuun 1. viikonloppuna.